Tarvitsemme ravintoa, liikuntaa ja lepoa sopivassa suhteessa toisiinsa. Useimmille yläkouluikäisille 3 ateriaa, välipalat, puolisen tuntia liikuntaa ja vähintään 8 tuntia unta vuorokaudessa toimii hyvin. Normaalisti terve järki ja keho kertovat, mikä on sopiva määrä mitäkin. Mutta jos ihminen syystä tai toisesta jättää kuuntelematta ja noudattamatta kehon viestejä, koko systeemi menee sekaisin. Tuloksena saattaa olla sairastuminen esimerkiksi syömishäiriöön. Hei, nyt pitää päästä lähtemään. Mihin täytyy mennä? Kunhan vaan pyöräillä. Lähdetkö mukaan? Mulla on tässä tarvikkeet esiin, voisin pestä teidän pyörät. Kyllä nää vähän likaiset on, että jos sä vaan viitti. Menkää olkkari, siellä on pleikka. Syömishäiriö kehittyy vähitellen. Ennen kuin voidaan puhua syömishäiriöstä sairautena, on kyse syömishäiriöoireista. Syömishäiriötä voi olla aluksi vaikea tunnistaa, koska muutos on hidas ja vaikuttaa ensin myönteiseltä. Muilta ihmisiltä saattaa tulla hyvää palautetta ja asiat tuntuvat sujuvan hyvin. Syömishäiriön sairastuva pyrkiikin toimimaan niin, että hän pystyy peittämään todellisen tilansa. Elämä voi tuntua joskus kaaokselta, johon ei pysty itse vaikuttamaan. Syömishäiriötä oireilevat haluavat kynsin hampain hallita elämäänsä. Armoton itsekuri helpottaa stressiä ja antaa tunteen siitä, että asiat ovat kontrollissa. Läheiset yleensä huomaavat muutoksia, mutta tajuavat vasta jälkeenpäin, että ne olivat syömishäiriön alkuoireita. Useimmat, joilla on syömishäiriöoireita, eivät kuitenkaan koskaan varsinaisesti sairastu. He havahtuvat tilanteeseen ajoissa ja saavat oikeaa apua. Tänään mä söin niin kuin olin päättänyt. Ei mitään mielitekoja. Olen ylpeä itsestäni. Olen luvannut itselleni, että syön niin täydellisesti kuin mahdollista, niin että kaikki roskaruuan myrkyt lähtee mun kehosta. Nälkä ei tunnu niin pahalta kuin vois aatella. Päinvastoin. Mulla on aika hyvä olo ja se paranee koko ajan. Kun mä kävelen kesällä rannalla, voin olla ylpeä siitä, etten ole vetänyt vaan pizzaa ja kebuu koko talvea. Voi olla, että mä olen vielä jokin aloittelija näissä hommissa. Vuoden päästä täällä joudutaan suurentamaan oviaukkoja, että mä mahdun ovesta sisään. Siinä on paha isänkään alkaa uhoamaan, jos vielä sille päälle sattuu. Mä olen saanut tämän talon elämään. Ja meillä kaikilla on hienompaa kuin ennen, koska mä teen muiden elämän helpoksi. Enkä ole enää niin laiska ja saamaton, niin kuin isä on joskus väittänyt. Ei ole porukoidenkaan tarvinnut valittaa mistään. Ei edes toisilleen, kun on ruoka pöydässä ja paikat kunnossa. Itse asiassa ne on ihan kivoja tuo välillä vaan kotona, kun niin. Tulee muutenkin hengattua starilla niin kauhean paljon. Niin, joskus se on niinku Ootko sä ihan okei? No, mulla on aika sairaan huono olo. Onks kipeä vai? Kyllä mä olin ainakin viime viikonloppu, että se ei just välttämättä lähtenyt vielä. Mutta kai sä tuut huomenna. Mihin? Sinne bileisiin. No, mä tuun jos sen kipeä.
Koetat nyt sit parantua. Joo, no katsotaan. Mä menen. Joo. Moro, moi. Syömishäiriön taustalla on aina pahaa oloa ja arvottomuuden tunnetta. Oireet vaihtelevat hyvinkin paljon. Syömishäiriön myötä monet asiat menevät vinksalleen. Hyvä ulkonäkö, laihuus tai lihaksikkuus alkavat mitata ihmisen arvoa. Jos hyväksytyksi tulemisen tarve on epätoivoinen, saatamme pyrkiä muovaamaan itseämme hinnalla millä hyvänsä. Joillakin huono itsetunto näkyy niin, että on pakko laittaa aina muiden tarpeet omien edelle. Hei, mitä hittoa sä teet? Et ala imuroimaan tähän aikaan. Ja oikeesti. Hei, nyt riittää. Mene nukkumaan. Mä en jaksa tätä pelleilyä. Jos on jotain ongelmia, niin kerro. Mulla on tosi kiire töissä nyt. Syömishäiriössä ihminen tuntee itsensä muita huonommaksi. Sairastuva syöksyy huonommuuden tunnossaan kielteisyyden kierteeseen ja yrittää korvaukseksi pärjätä paremmin kuin muut. Elämästä tulee sarja suorituksia. Vaikka tulokset olisivat hyviäkin, on vain yhä tyytymättömämpi itsensä. Syömishäiriö kehittyy keinoksi paeta ja säädellä pahaa oloa. Sairauden säännöt ja rutiinit tuovat ensin helpotusta, mutta ennen pitkää asiat menevät yhä enemmän solmuun. Sairaus estää tekemästä niitä asioita, mitä ihmiset normaalisti tekevät, ja luo jännitteitä ympäristössä. Viimein se uuvuttaa niin fyysisesti kuin henkisesti. Syömishäiriöön sairastuneen perheenjäsenet ja läheiset jäävät helposti neuvottomiksi. Syömishäiriön syvempi ymmärtäminen vaatii rohkeutta tarkastella myös koko perheen, kouluyhteisön ja ystäväpiirin tilaa. Sairauteen puuttuminen ja sairastuneen auttaminen on kuitenkin aina mahdollista.